Hello. Tänään olisi aiheena laturin diodimodi, eli tarkoitus saada siis latausjännitettä nostettua ylemmässä. Ihan tämmöisellä perus 6A10 diodeilla. On tässä nyt pari laturia työalla. Eikä mulla latausjännite nyt tällä hetkellä semmonen 14-14,2 volttia. Ihan tästä laturin lämpötilasta riippuu. Mutta pieni heitto siinä on, niin jos tarkoitus saa sinne 14-7 lämpötinä lataus, niin olisi ihan soppeli. Ja se onnistuu justiin näillä diodeilla. Tätä kanavitessahan vaan tämä suoja tästä pois, muovisuoja. Tämä on Denson laturi tämä. Se oli ihan klipseillä vaan kiinni. Ja sitten seuraava homma olisi pyörittää joku ne mutteri tästä jännitteen säätimestä. Mä näin löysin tosta valmiiksi jo, niin ei ole siihen kuluttaa aikaa. Elikkä tämän pitää saada tästä nyt irti. Oliko siellä muut? Tuolla. On tuo vielä. Vähän piilossa. Nyt se pitäisi lähteä ihan vaan nostamalla. Joo. Tuommoinen palikka se on. Onko tää miten pahasti kuluu? No joo, eipä juurikaan. Ja tähän on melkein uusi tää laturikin. Tää ei oo pahemmin kulunut tämä yksilö. Tää tosiaan on tämmönen konkka irti tuo. Mikä pitäis häiriötä poistaa. Huomasin justi äsken. Pitää se pistää takaisin. Mun mielestä helpoin konsti on laittaa diodeja tämän jännitteen säätimen ja laturin rungo. Eli miinuksen väli. Ja sillä tavalla huijata tätä säädintä nostaa sitä latausjännitettä korkeammaksi. Elikkä tämän äkkiseltään näin kattoo, niin tuossa on miinus, tai siis maartus, tämän jännitteen säätimen maartus on tuossa kohtaa. Elikkä meidän pitää tämä maartus tuosta poistaa, eli se niinku tuohon se. Katsotaan nyt tuosta nopeasti. Niin. Sehän tuonne kohtaan se maarottaisi. Tässä tuo suoja tuosta ottaa pois, että saisi laittaa. Mutta tuohon maarottaa. Täältä se varmaan näkeekin. Katsotaan. No, tuolta. Eikä se maarottaa sen tuolta tähän laturin runkoon. Eikä meidän pitää tuotosta poistaa. Elikkä siis tämä pultti ei saa koskea tähän laturin runkoon, eikä myöskään tämä
säätimen metalli. Tuossa näkyy metallia. Elikkä tuo ei saa koskea tuohon laturiin. Tuonne runkoon. Elikkä mitä se poistaa, se maadotus. Siitä nyt niinku seuraavaksi. Elikkä mä vedän rälläkällä sen vaan tosta ton poikki. Tuonkohan tosiaan rälläkällä poikki ja tuota... Jatketaan siitä sitten. No niin, elikkä se näyttää tältä siis tuo... diodisysteemi. Eli siinä on pari rengasliintä vaan ja nuo diodit eri päin. Näkyy vähän huonosti, mutta ne on justiin nyt vastakkaisiin suuntiin. Ja tämä tosiaan tulee sitten tuonne ja tuohon kohtaan. Ja mä teen tämän toisen laturin tässä samaan kertaan. Ja sieltäkin muuten oli tuo konkka irronnut samalla lailla. Tämä ihmekäys on vähän häirivääntänyt ollut viime aikoina. Mutta joo, mä nyt nää kasaan ja sitten pääsee kohta testaamaan. Että miten pelittää. Ja pitäisi laata semmonen 14,7 volttia nyt sitten. Saa nähdä. Mä teippaan tän tästä vielä ja kasaan ja lähdetään testaamaan. Nyt mä sain tän kasattua. Ja siihen tuli pari diodia näin vastakkaissuuntiin. Mä katsoin, niin tuo 6 ampeeria pitäisi riittää, mutta saa nyt nähdä. Eli mä tein tän niin kuin mitä mä ajattelinkin, eli tässä oli se alkuperäinen maadotus. Niin mä tosiaan laitoin tuohon tommosen jatkon tavallaan. Eli nyt se maadottaa tuohon pisteeseen. Nämä samat justiin siellä on nyt. Laitoin sitten siihen vaan kolvasin kiinni tuommoiset rengasliittivät molempiin päihin. Lähdetään semmoista nyt testaamaan. Että miten toimii. Ja pitäisi toimia, mutta ei sitä koskaan tiedä. Näin. Pienen lovempi tonne tehdään, mutta muuten meni nätisti. Ei muuta kuin seuraavaksi vaan testaamaan. Yhden homma unohin sanoa vielä, että mähän jouduin tästä tuon yhden kiintyspisteen poistamaan. Niin tässä oli paikka justiin toiselle. Ehkä mä laitoin siihen uuden kiintyksen sitten vaan tuohon kohtaan. En tiedä, minkä takia sitä ei ole käytetty sitä ollenkaan tätä kiinnispistettä. Mutta kumminkin noin se siihen vaan tuli sitten. Ja nämä oli nämä diodit ihan näitä 6A10. No joo, seuraavaksi pääsis testaamaan, että miten se pelittää. No toivottavasti pelittää hyvinkin. Mä oon tehnyt tää samaan kyllä ennenkin ja silloin ei ainakaan ollut mitään ongelmia. Tää oli kyllä puolet. Pienempi laturikin melkein, kun oli se 65 amperitunni. Mutta juu, lähdetään nyt testaa sitten seuraavaksi, että miten pelittää. No niin. 14,6 näyttää noin vahvistimilta. Seitsemän, kun laittoi vähän kaasua. No joo, ihan hyvin toimi.
Mm-hmm.